Jaha. Viialasta tähän Lempäälään. Palvelupiste. Nordean pankki. Kirkko. Noin 5 minuuttia aikaa seuraavaan bussiin. Arvestetaan perinteisen kierroksen. Se on tuo villihan se tuolla keltaisen rakennuksen vasemmalla puolella. Se oli remontissa ja nyt sitten eilen oli näköjään tää pup friendit. Semmonen vinkuna kävi vittu höylässä, ettei perkele oo. Kyllä. Vaan tää vittu loppumassa tää liike. Tässä ei ollut. On täällä valottu. Tässä on aina hienoja mööpäneitä. Siinä on nyt hellaa ja jääkaappia, pesukoneita ja muuta. Jylintä. Olisi vähän lyhyempi matka, niin voisi testaillakin. Täällä on. Joka viikko on aina jotakin kyllä pesukoneista lähtien. Siinä olisi Kela ja lääkäriasema. Tässä oli ennen Seppälä, siis tuolla toisella puolella. Ja autokoulu on ollut. Se puolella on ollut matkahuolto. Nyt se on tuolla toisessa päällyssä. Ja karauke, biljardi, Lapin kulta. Siellä oli jätkät näköjään kahvitunnilla. Tässä on lounaskahvila. Ketään siellä ikinä ollut. Silloin kun avattiin, niin oli pöytät aina mummoja ja nyt ei ketään. Eiku, myrkytettiin kun ne saatana mummot sinne saatana ja taksiasema, terveisiä kerran viime vuonna, vaikka koska oli tultiin ihan kädestä päivää sanoo, että Aukku saa se DJ Pate. Mutta kyllä on. Sanottiin, että mä sitä moporomua aina työsin, mutta niin siinä kävi. Joo. Teknisen toimen kokoushuone. Oho. Eipä siinä mitään. Joo. Miten tuo paikallaan seistä? Jos kyllä pärjää tässä eurorahaakin, että vois mennä pelaa. Ei tässä kyllä kerkiä. Taidaan pistää sen euron, jota totuus ei unohtuisi. Koff! Tampereen päässä. Tähän tää on. Lempäälän käsityökeskus. En tiedä, onko maksullinen paikka. Ei, mutta tiedän erää henkilö. Käy tuo Tampereen päässä. Täällä on Tokmanni tullu. Ja tuolla poliisilaitoksen tuolla takana. Tuleeko ne pidättää, mut. Hei hei! Piti kuvailla. Tossa oli, eikö on se tuolla pöllöpuussa. Perkele, mä pelästyin sitä kerran. Mä ajattelin, vittu kyllä lintu lentää hyvin paikallaan, saatana, mutta hyökkäyksi kimppuun. Hotwingsia. Teemu Harjunut, terveisiä. Hotwingsia ja villihanhe, kyllä. Käy testaamassa, teen video. Kirjakauppaa on ja Nordeahan mä kuvasin jo ja kukkia ja Stockmanni. Tuo takana oli tiedokone liike. Triosofti vai mikä vittu se nyt oli. Joo, eiköhän tää ollut tässä. Siitä sitten Valkeen Koskela ja Vesilahteen. Ei jumalauta, pirun torjunta yksikköitä on niin saatanasti. Kahvila Olkkari. Tässä on, ei vittu, nyt se on bussikin tuolla. Mä joudun lopettaa. Moro!